Moi! Mä oon Aava. Ja mä oon Elsa Matilda. Ja tää on meidän yhteinen kanava. Ja tää on meidän eka video, missä me näytetään meidän temppuja. Niin. Joo, ja me asutaan samalla tiellä. Niin, mutta me ei oo siis siskoksi. Joo, jos me näytetään siltä jo. Niin joo, tää on meidän yhteinen kanava ja nyt me näytetään meidän temppuja. Niin. Meidän ykköslempitemppu. Nyt. Täällä on tosi kiva. Seisominen hartioilla. Top kolmas. Se on sellainen, että me siinä. Lapselikin tulla siihen. No niin, saat sä sen naama? Ai saa näköistä, näkö ite oot sitä mieltä? No niin. Neljäs temppu. Onko siinä repparissa ja mikä se on? Niin, se on viidentenä vaan. Kovin outo temppu, mutta... Ai se on